sehän tuossa on ongelmana se, että tuo ovi on ensinnäkin raskas. Pettäs on raskas, sitten siinä tulee ritilä, jossa on ne kolot niin pitkittäin ja ne on, no ne on nelipyöräisellekin pyörätunne, koska siihen voi rengas juttua joko toinen tai molemmat, koska ne on, niitä on niin paljon, että se on tosi hankala. Luiskani on siinä mielessä epäkäytännöllinen, kun siinä on poikkiviivat, jotka tuota kuulemma on sen takia, että avustaja pääsee turvallisesti työntämään. Ainakin minun pyörätulla, mikä on kolmipyöräinen, niin se on hankala niin kuin pelata normisti, koska ne koko ajan vastustaa. Eli voimia kuluttavaa. Hissiä on sitten oma kokonaisuus. Se iso ovi, mikä vetää, niin sekin on raskas. Että se tulee äkkiä vielä. Että se pitää vettää rajusti sinne ohite. Siinä on myös erittäin hankala. Ja oikeastaan siinä on mahdoton mennä etuperin. Ihan äärettömän kaponen, että sitä ei pääse pyörähtämään. Että siinä on mentävä takaperin. Ja miten sä sitten kokonaisuuden, jos ei ole tämmöistä piruettiominaisuutta, niin kuin mulla tanssijana, niin äkkiseltään niin se on, sekin on hankala. Ei ole helppoa. Se pitäisi uusia ihan kyllä kokonaan.